testissä KTM Duke 125. Mä oon täällä ajellut TSKM aloitusmiitissä joku 4 kuukautta sitten. No ei, 3 kuukautta sitten. Ja kohta lähdetään motorille tällä. Kyllä tää on tekniikan ihmelapsi tää KTM Duke. Oikealta moottoripyörältä näyttävä mopo. Se on vähän tämmönen. Rumi vaan jää. Sillisti joku kuusat kurivin elku ohitte tosta vaan. Oho, tää näyttää kännykän akun ja keskikulutuksen ja päivämäärän ja kellonajan ja kierrokset, nopeuden, mikä vaihde, moottorin lämpötila, bensa. Se on vaikka mitä. Täältä voi säätää jotain, ei kosketa siihen. Nyt mentiin eksyksiin. Tää on oikein mukava pyörä ajaa, kun tää on tällainen kompaktin kokoinen ja tällainen niinku, no, kompakti ja vankka. Vois sanoa, että ei tiedä mitä tää painaa, joku 140 ehkä. Ne on aika käteen sopivan tuntunen työkalu. Kyllä tää on ihan eri kaliberin mopo kuin toi Chromion. Että Chromion on ihan puhdas leikkikalu, mutta tässä on jo sitä moottoripyörän tuntuu. Se on se oma meininkinsä, mutta tässäkin on. Tää on vaan sillä lailla vähän tylsä, kun tämähän on ihan identtinen pyörä sen 390 Duken kanssa, ainakin käsittääkseni. Niin no, niin. Että miettii, että saman motskarin saa 390 koneella, niin siinä alkaa olla jo sitä järkeä. Mä en oo varma, että oliko siinä sähköinen kaasu, niin 390, tässä on ihan vaijerilla, mutta käsittääkseni muuten tää on aika samanlainen. Jarrut on kyllä pehmeät, ja tässähän on ihan apsit jo, että kromijarrut ei vedä kyllä yhtään vertoja näillä. Pyörän omistaja kertoo joskus, en muista koska, mutta kertoo joskus kuitenkin, että tässä pyörässä on vähän se ongelma, kun ihmiset luulee, että tää on isompi, mitä tää oikeasti on, että tätä luulee aika paljon 390 tai sitten jopa 690, että äänethän tässä on aika mehevät tuolla Akrapovikin putkella. Sillä lailla on ihan miellyttävä ääni, mutta kyllä tuo pidemmän päälle alkaa ottaa korviin, että tässä nyt aika suhteellisen kova pärinä on. Se on vaan ihan totuus, että vaikka olisi laatu putkisto ja änkkä, niin kuin tuo Akra on, niin tällaista pientä yksylinteristä moottoria ei saa kuulostaa hyvältä niin kuin mitenkään. Parhaimmillaan tää moottori voi olla paimennettu niin, että ei kuulu yhtään mitään, koska silloin saa ajella ihan rauhassa.